Moikka! Tervetuloa käyttämään Kotikaijo-palvelua taloyhtiön hallituksen jäsenenä. Tämän lyhyen esittelyvideon aikana näytämme sinulle, kuinka voit luoda käyttäjätunnuksen palveluun. Palveluumme pääset Kotikaijon kotisivuilta oikeasta yläkulmasta painamalla app.kotikaijo.fi-painiketta. Tämä ohjaa sinut palvelun kirjautumissivulle, josta ensimmäiseksi valitset, että haluat kirjautua sisään taloyhtiön näkymään. Kun kirjaudut palveluun ensimmäistä kertaa, valitse Luo tili. Tunnuksen luominen on helppoa. Tässä vaiheessa sinulla tulee olla tiedossa taloyhtiön Y-tunnus sekä laskutustiedot oman sähköpostiosoitteesi lisäksi. Aloita syöttämällä sähköpostiosoitteesi ja haluamasi salasana. Tämän jälkeen sinun tulee kirjautua omaan sähköpostiisi ja vahvistaa kirjautuminen. Kun olet vahvistanut sähköpostiosoitteesi, voit jatkaa painamalla Lataa uudelleen, jos vahvistettu painiketta. Tämän jälkeen palvelu pyytää sinua syöttämään taloyhtiön Y-tunnuksen. Palvelu hakee kaupparekisteristä Y-tunnuksen perusteella pohjatiedot, jotka sinun tulee tarkastaa tässä vaiheessa ja korjata mahdolliset virheet. Näitä tietoja voi myös myöhemmin päivittää taloyhtiön yleisiä tietoja kohdassa. Ennen kuin voit jatkaa palveluun, tulee sinun hyväksyä palvelun käyttö sekä kaupalliset ehdot. Ehdot voit lukea sivustolla näkyvän linkin kautta. Täytä vielä nimesi ja puhelinnumerosi ennen jatkamista. Jos käytät palveluamme useamman taloyhtiön edustajana, voit seuraavasta näkymästä valita taloyhtiön, jonka edustajana haluat palvelussa asioida. Tämä näkymä tulee jatkossa aina kirjautumisen jälkeen. Nyt olet valmis käyttämään Kotikaijoa.